Joo, kahvil tuli käytyä täällä Herralan baarissa. Sehän oli muuten ennen tässä. Se oli ennen saatana tässä näin ja näin poispäin. Siitä sai muuten käydä ostamassa olutta joskus. Ties milloin. Mä oon muuten asunut tossa. Onks toi tyhjillään toi kämppä muuten perkele? Mä oon oikeesti asunut tässä. Silloin tässä ei ollut näitä rappusia, tässä oli muuten vaan semmonen vauhtisysteemi. Onko se tyhjillään se kämppä? Kyllä se saatana on. Tässä on monet kännit veivattu tässä pihamaalla. Ei tässä ole... Mikähän täällä on meininki nykyään, kun ei täällä niinku oo ketään. Mutta tässä mä oon oikein... Se on muuten vielä... Kun tää nyt näköjään on tällainen, niin... Mä olen tässä Se on mun asennuttama turvalukko. Tässä kämpäs mä oon tosissaan asustanut. Vähän pienihän tää on, mutta... Kerkesinkö mä tässä perkele... Hyi vittu, mitä täälläkin tuli harrastettua. Ei vitti edes puhua ääneen. Tästä mä oon... Mitäs täällä on tapahtunut? Tää on mennyt palaa. Onko hella vaihtunut? Onko liesituulinen vaihtunut? Onko sinne on tullut muuten suihkut vai mitä? Tässä mä olen kerran poliisin kanssa jutellut ikkunan läpi, kun ne tuli häiriköä. Mutta onpas täällä saanut rehottaa. Mulla oli lautasantenni muuten tässä kiinni. Onkohan siinä vielä jäljet? Siinä voisi olla perkele ruuvireikä. Ja on se siinä. Siinä oli putki. Siinä oli putki saatana, missä oli mulla lautanen. Tässä tuli monet hyvät kännit muuten ryypiskeltyä. Oikein semmoset raikkaat ja ravitsevat. Ja tässähän oli aina Nissani parkissa. Ja siitä oli tosissaan hyvä aina valua mäki alas, tossa oli baari. Näin se menee. Tää on siis kaunista Herralaa. Kaunista Herralaa. Nykyään se Herralan baari on tossa, että siihen voi mennä sunistelemaan, saatana, jos siltä tuntuu. Oho. Taidanpas jatkaa tässä matkaa.